Kirjoitin viime syksynä ehdotuksen poliitikon eettisiksi ohjeiksi, niin sanotun Plaanisen listan. Se perustui yhteen hyvin vahvaan mielikuvaan lapsuudesta. Tehdään pieni aikamatka muutaman 10 vuoden taakse. Ollaan Liperissä, Pohjois-Karjalassa. On lauantai-ilta, kaunis kesäinen sää ulkona. Viikon paras hetki lauantai-iltana. Saunan jälkeen pilvotellaan pukuhuoneessa. Olli-veli istuu tuossa, Seppo-veli siinä vieressä ja isä Vilho vastapäätä. Jutellaan viikon tapahtumista, maailmanmenosta. Puhutaan vähän politiikastakin niin kuin usein. Isä Vilho kertoo, mitä hän ajattelee poliittisen päätöksentekijän roolista ja arvojärjestyksestä. Missä järjestyksessä asioita pitää pohtia, kun päätöksentekijänä ollaan. Hän on ollut pitkään valtuustossa ja palolautakunnan puheenjohtajana ja koululautakunnan puheenjohtajana niin edelleen. Hän sanoi, että ensimmäiseksi hän miettii, että mikä on tässä asiassa se kotikunnan etu, ehkä laajemminkin koko kotimaakunnan etu. Sitten toiseksi sen jälkeen hän pohtii, että mikä olisi puolueen etu tässä asiassa. Ja kolmanneksi, jos sitten ollenkaan, että mikä se oma etu mahdollisesti olisi. Minusta nämä isä Vilhon opetukset, ne sopii edelleen hyvin keskustalaisen päätöksentekijän ohjenuoraksi.